No niin, terve. Joo, kello on 3 aamulla. Ei taas saanut nukuttua. Täällä sitä ollaan pajalla. Laitellaan lämpimään ja on vähän taas tässä pikkuhiljaa askarellut noita joululahjahommia. Hissukseen tekee, ettei tarvi ihan jaotilainen olla. Siinä on tulossa yksi tuommoinen maitolaituri. Tää on vähän isompi nyt. Ja alkaa olla aika hyvällä mallilla. Naputella nyt noita nurkkalautoja kiinni. Täällä on ympäriinsä näitä eilen maalattuja valkoisia lautoja. Ja rimoja. Sitten nurkkalaavat ja nuo katoaluslaavat siihen seuraavaksi. Ja sitten nuo nämä räystäslaavat. Ja sitten huopa, niin se onkin valmis. Täällä on tuo jalusta. Hittaasti kuivuu tää valttikolor kuulote. Kyllä se siitä. Tää on eilen vetästä. Joo, laitilla on lämpimä. Tässä on nyt vähän näitä viileämpiä ilmoja tullut, niin tullut pikkasen takapakkia tähän Porin Matti hommaa. Tämähän on vanha navetta. Tämän navetan tää niin sanottu karjakeittiön puolen tää tässä, missä on tää Porin Matti. Ja tää on niinku vanha maitohuone, missä maitotankki on ollut. Ja sitten nuo lypsyvehket. Lehmien lypsyvehket tuossa seinällä. Täällä ei ole kovin kummoset vissiin nuo eristeet seinissä. Sitten täällä tämmösiä askarteluhommia tekköä. Maalauksia ja muuta. Tää pitäisi olla aika kuiva saa olemaan tää tila ja lämmin. Maalit tuo niin paljon kosteutta. Niin, vähän ollut pakkasen puolella, yksi aamu on silloin 6-7 astetta. Niin ei tää oikein ole tuottanut toivottua tulosta tää Porin Matti tässä tilassa. Terveysmukia ja kahvia taas mukaan. Tässä jos täällä ei mitään hommia tiedä, niin tällä ei ole muuta väliä tällä tilalla, kun kestää plussan puolella tää pienempi tää tila, missä on tää Porin Matti. Me luulen, että siihen hommaan tää riittäis kyllä tää lämmittämä. Mut sitten jos täällä haluaa työskennellä ja olisi vähän lämpimämpää toivossa, niin ei oikein tuota onnistu hyvin kyllä tälle. Saa joka tapauksessa kaksi kertaa päivässä tän lämmitteen. Ja siltikään ei saa nousemaan tuota lämpötilaa täällä oikein yli 10 silleen, että olisi koko ajan. No 10 jo maalailla on kyllä. Saa ahkerasti lämmittää ja näilläkin keleillä.
mitä se on sitten pakkanen tullaan? Pikkunen ilmalämpöpumppu haittaa pikkunen ja pikkunen, mutta ilmalämpöpumppu joku halpis olisi tänne ihan passeli kyllä. Sillä saisi nopeasti lämmintä. Ja... mutta olen tuossa miettinyt nyt, että jos sitä palaisi siihen entiseen. Tässähän ennen tää Porinmattia on ne mustana sanottu. Oli tuota vanha saunan kiuas. Tuolla olisi tuolla noveta vintissä romuvarastossa yksi tuo. Aito kiuas, kun se on nimeltään hyvin vähän käytetty. Ilman vesisäiliöä oleva. Se on jostain taas tullut, kun jollekin jään ylimääräiseksi, niin sanonut, että tuokee tänne, kyllä tänne mahtuu. Tai jopa tehdään loppuviikosta semmoisen tempauksen, että otan nokkakärillä tämän Porinmatin tästä sivuun. Ja kokkele se kiukaan tuot tähän ja niin paljon kiviä siihen kuin mahtuu. Se toimi hyvin silloin se kiuashomma tässä. Kovillakin pakkasilla tää kesti. Sanotaan tänne parinkymmeneen asteeseen. Kun oli pakkasta reilu 2-5 vielä. No 2-5 piti jo lämmittää silleen, että aamulla ja sitten illalla uudestaan. Tää kesti tää koko tilaa plussan puolella koko ajan. Tarvinnut sähköä käyttää. Ja se on hyvä se kiuashomma silleen. On niitä kaiken näköisiä kiertoilmatakkoja ja tämmösiäkin, mutta ne ei varraa sitten ei yhtään sitä lämpöä. Se on ainoastaan sillä hetkellä, kun sinne tulee laittaa. Mutta se kiuas vähän varaa sitä ja se lämmitti myös tätä muuriakin. Ja kiukasta se lämpö tullut heti. Eli vaikka täällä olisi sanotaan 3 astettakin lämmintä, että just plussan puolella vielä. Pistät tulet siihen kiukaaseen, niin se on 1,5 tuntia, niin täällä on 10 astetta lämmintä. Ja se varasto on pyhä siihen kivimäärään. Ja sitä tietysti kiukassa kestää, jos tunninkin lämmittää, niin kerkee tuo muuri lämmitä. Tunnin 1,5 pitää pieniäkin tulille siellä, niin lämpisi tuo tiilimuuri. Ja tarvittaessa saa hyvinkin lämpimäksi tämän 20 asteeseen helposti tämän koko ison tilan. Niin silloin voisi pitää lämpimämpänä, kun tekee täällä jotain hommia korjailla on näitä raptoriosia tää. Jotta askartelu puhutaan jotain pieniä, jos ajankuluks värkkäillä. Ois lämmintä sitten. Niin ottaa vaikka perjantaina tai torstaina, kun te lähtee kaupungissa käymään siellä mennään. Käydä tuohon vaalettiin se uusi hehkutulppa nyt kaikkein varuilta hakemassa. Torstaina ei kerkeä. Perjantaina voisi täällä ottaa nokkakärillä tuohon sivuun ja tuoda sen kiukaan tähän. Ja käydä vaikka kiveet tuolta pellon reunasta hakkeen, mitä on aikanaan kivikarhulla ajettu näiltä pellolta pois. Ja siellä on hyvää semmoista nyrkin 2 kokoista kiveä isoa, tuonne kiuaskiviä tähän ostaa. Ja pistää se aito kiuas tähän kokkeeksi ja kahtoo. Tuossa eilen vähän mittaili, niin taitaa nuo hormiputkiliitokset käyttää, mitkä tähän osti ja rakensi silloin, niin melkein suoraan siihen. Ja vois kokkeilla vähän sitä kiuasta. Miten se pelloo tässä. Mut palataan siihen sitten lopumasta viikkoa.
hyvähän se tääkin varmaan olisi, kun tää pelkän tämän pienen tilan pitäisi tässä, kun tää kestää sen 8-9 tuntia. Tää on nyt eilen kolmen maissa 12 tuntia sitten lämmitetty. Mitä haalee tästä eestä sivusta ei ollut kyllä enää yhtään enemmän. Kokkeilla sitä kivosommaa. Ja tosissaan nyt pitää naputella tuota maitalaituria tässä vähän aikaa ja päivävalaakana ne käyvät tässä kyläpajalla. Lupaas tehdä, jos löytyy sopivat päät ja sen polttoaineputken pätkän tuolla ehkutulpalle tulemaan. Tässä sen nipahan voi ottaa tuosta vanhasta, se on ihan ehjä, mutta se putken pää on liiskaantunut huonoksi. Niin sillä on jarruputken tekovälineet, niin saisi siitä sen loppu se vuotaminen. Saisi sen vuotamisen loppumaan. Sitten pääsis vielä testaamaan tänään. Ajelisi sillä vaikka tunnin verran käyttelisi tuossa, niin se kerkeisi varmasti se säiliö täyttyy. Se hehkusäiliö. Niin kahtos sen. Ja kerkeisi täyttyy, niin sitten vaikka huomis aamuna ennen kuin lähtöä kaupunkiin, niin kokeilisi sitä kylmäkäynnistystä. Joko se humahtaa. Tai sitten se, jos siinä hehkutulvassakin on jotain vikkaa, niin että se venttiili on auki tai se ei auke tai jotain. Sehän kannattaa uusia, sehän ei maksa paljon mitään se hehkutulppa. No sitten olisi uusi se putki ja hehkutulppa. Niin eiköhän tuon pitäisi periaatteessa ruveta toimimaan sitten. En tiedä. Siis onhan tuossa valmentissa muutakin vikkaa, sehän on ihan selvä. Mutta kun tuo hehku nyt vaikka saisi toimimaan, kun siihen on ruvennut, niin kahtos sitten vaikka ensi kesänä, jos ei. Mun ne venttiilit nyt ei olisi pahaa säätää nyttenkään vaikka. Mut kyllähän se silleen annettuhan pitäisi varmaan se kansremontti tietää tai tehdä. Ja ne suuttimet. Ja en tiedä tuo pumppu sitten. Se kans homma ja suuttimet ja tuo hehku. Ne nyt varmaan eti jo ensimmäisiä. Ja kannattu hehku kuntoon. Sitten se venttiilien säätö. Ja jos se niillä tokeenaa, niin hyvää. Sitten ne suuttimet. Ja en tiedä missä kunnossa ne venttiilit on muutenkin. Varmaan paha olisi vaikka kans remontin tekisi siihen. Samalla laittaisi ne suuttimet. Ei tässä nyt kaikkea pysty kerralla tekemään. Eikä sillä sinänsä ole mitään ongelmaa, kun sähkö on saatavilla, niin tyrkkää lohkoon ja silloin lähtee hyvin käyntiin. Mut kahataan sitä, että tää on nyt lämpimässä ja rupeen naputtelemaan noita lautoja kiinni tuohon loppuun ja tuohon maitolaituriin. Ja sille taitaa osoite ollakin jo tiiossa yksi hyvä joululähepaikka sinne. Mutta ei mitään, niin palataan asiaan. Ei kun morjesta.